Tuo sit se kebappi tullessa sitä näkyy. Pitää laita väärä. No niin. Pistä toisen housuihin toi raha. Kyllä aika vähän parempi oli se on kuin isommat. Ranskalaiset parempi kuin rullaa. Kumman sä syöt? Ihan sama, mä en syö mitään. Syökää te mitä syötte. Mä ajattelin, kun mennään Big Bag grillaamaan, niin kyllä me ei nälkä lähtee. Ranskalaiset tulee nopeammin. Ei, ota toi. Ja odota, mä parkkeeraan auto tohon eteen. Kato, kun tässä on vähän huono paikka, pitää auto. Tarniskanen. Odota. Mä parkkeeraan auto vaan. On aika kova suoritus. Ota huikka vielä, kato noppia, niin sit lähtee. On. Ja ne tuntee, sotkamies. Mä pakita vielä. Eikö, sulla on se jumpikin tässä. Oot siitä vaan. Noniin, sä tulit siihen ulos kuvaamaan. Hiukan rupenu luottamaan täällä. Jos mäkin pistän upun päähän, niin... Ei oikeesti. Onko sitä nolla? Ei oo nolla. Tää ei ollut hyvä. Mennään. Grazie. No oikeesti. Se on odottamassa. Täältä tuu kaskista mukaan.